No niin, morjesta vaan kaikille ja tänään meillä on tarkoituksena käydä läpi tämmönen nopea jengi, mikä on kaikkien helppo hankkia heti pelin alkuun. Tää on kyllä hyvä, mutta mulla on tässä pari pelaajaa, mitä mä oon saanut paketeista ja näitä X-Factoria ja ennakkotilaspelaajia, niin katsotaan niihin vielä vähän korvaavia ja käydään läpi nää. Eli meillä on ykkösketjun oikeasta laidasta, täällä on mulla laitettu, nähdä voi laittaa ihan siihen järjestykseen, mikä niinku itsestä tuntuu hyvältä. Mutta Kuznetsov, 92 nopeus Flight of Zoneilla. Täältä olla nopein pelaaja 82 overallista tai alle. Sittenhän meillä on, no mulla on Larkkini, mutta tähän tilallehan voi korvaan pelaajan ottaa. Esimerkiksi täällä on hyvä Jonathan Taves on hyvä vaihtoehto. Mä saan sen paketista, mutta se ei mulle itemmillä mene synergioidenkin takia tähän jengiin. Mutta se on hyvä korvaa pelaaja tähän. Tosi hyvä sentteri tähän alkuun. Sitten mä sain Barsalin paketista eilen. Niin katsotaanpa sen tilalle pelaaja. Vaikka sehän on varmaan paras 83 kortti mitä on tää Barsali. Mutta mulla oli aikaisemmin tossa Oushi, toi synergiakin auttaa hyvin, toi Flight of Zone, se on vähän niinku sen takia, ja sillä se tulee 89 nopeus vielä tohon, että on hyvä. Ja sit Davesis tähän vielä, että sillä on 87 aloituksetkin, että se on kyllä tosi hyvä tähän alkuun. Sitten kakkosen oikeasta laidasta löytyy, teillä on Hall 90 nopeus, on kyllä hyvät statsit 82 overalliseksi. No teillä on Hall on aina, no varmaan 10 vuotta ollut niinku yksi parhaimpia kortteja alussa aina, et siinä. Mullahan on McCann, kun mä sain sen siitä ennakkotilauspalkinnoista, niin siihen korvaavaa korttia mulla ei löydy kokoelmasta, niin käydäpä katsoa tuolta. Eli Giroux on kyllä tosi hyvä tähän alkuun, mutta mulla ei mene sekään synergioiden takia oikeastaan. 87 nopeus, 85 aloitukset on kyllä tosi kova tähän alkuun. Ja jos oikein massia löytyy, niin 83 Giroux'han on vielä vähän parempi, mutta varmaan tuohon alkuun toi normi, 82 Giroux. No ihan 82 ei maksa jotain 2000. Et aika halvalla pääsee. Sitten löytyy Martin Nietzschasin 82 kortti. Tää on kyllä 88 speedi löytyy ja hyvät statsit kaikkiaan tuolta 82 overalliseksi taas. 188 senttiä pitkäkin vielä, et löytyy pituuttakin. On kyllä hyvä kortti tähän alkuun. Sitten kolmosketjun oikeasta laidasta Teuvo Teräväinen suomalaista väriä löytyy. Wingmanin löytyy täältä. 90 nopeus tulee. Ottaa hyvin noihin synergioihinkin, kun on Wingmani. Joo, on kyllä 180 senttiä pitkä. 89 nopeus, hyvä tähän alkuun. Sitten 83 Couturier. Maksoinkohan mä tästä jo 4 tonnia maksoin, et ei oo kyllä paha hinta. 83 overall. 193 senttiä pitkä, 85 nopeus, 83 aloitukset. Ja tässä ei oo niin paljon hyviä senttereitä, kello olisi pituutta, nopeutta ja aloituksia, niin Couturiers kannattaa maksaa. Ei se nyt 4 tonnia on niin paha tähän alkuun. Ja niitä on oikeasti aika vähän niitä pelaajia, kello olisi niinku pituutta, nopeutta ja hyvät aloitukset, niin Couturier on tosi hyvä tähän alkuun. Just sen takia. Sitten meiltä löytyy klassikko, eli Kasperi Kapanen. Täällä on kaksi suomalaista, jopa yhdessä ketjussa, Teukka ja Kapanen. Ja 90 nopeus. Vedothan nyt ei ole niin hyvät, mutta tuo 90 nopeus on kyllä, ei ole raitteja hirveästi, kenellä olisi 90 nopeus ja ne olisi halpoja, niin tää on pakko olla alussa jengissä oikeastaan. Sitten nelosketjuun meillä on Svechnikov täällä. Senhän mä oon sanonut paketista, ei se varmaan paljon maksa, mutta silloin Wingman, niin se sopii hyvin. Mutta korvaavaksi pelaajaksi esimerkiksi hyvä olisi SNSIO 188 senttiä, se on saman pituinen kuin toi Svechnikovin, mutta se on ollut vähän huonommat tatsit muuten, paitsi se on nopeampi. Et mä nyt pidän sen Svechnikovin, kun mä oon sen saanut paketista 83, niin pidetään se nyt jengistä. SNSIO voisi olla ihan yhtä hyvä kuin se Svechnikovin siinä. Et se on niinku, sen voi hommata, se on taas maksaa niin vähän kuin voi olla vaan, kun 80 overalleneet. No joo, hyviä kortteita halkuu. Sitten nelosen keskellä Bo Horvat, ensimmäistä kertaa oikeasti niinku hyvä kortti. Mä en muista ikinä, että olisin käyttänyt Horvattia. 183 senttiä pitkä, 86 nopeus tulee Wingmanilla auttaa synergioihin ja 87 aloitukset. Niinku oikeasti hyvä kortti tähän alkuun. Näitä senttereitä ei nyt ole ihan liikaa, milloin nopeutta ja aloituksia. Ja pituuttakin on 183, ettei huonosti. Niitähän on niitä naispelaajia, kenellä olisi niinku ois aloituksia ja nopeutta, mutta ne on niin lyhyitä, että itse en ainakaan tykkää hirveästi. Ja sitten nelosketjun vasemmasta laidasta löytyy Jordan Cairo, 88 nopeus, vaikka oli nopea luistelija siinä All-Star Gameissa.
All-Star Challenges vai mitä, on, mitä ne onkaan. Niin 88 nopeus, mutta se on hyvä tähän alkuun taas. 82 overall, 185 senttiä. Tää on kyllä hyvä kortti. Ei ole valittamista. Sitten multahan löytyy Headman, kun mä saan sen X-Factor-pakasta, kun tekee ne challenget. X-Factor Challenge, että saa valita yhden X-Factor pelaajan. Mulla tuli Headman, mutta tohonhan tilalle esimerkiksi Hampus Lindholm on hyvä, 193 senttiä ja 85 nopeus. Se on kyllä tosi hyvä tähän alkuun. Pitkä ja nopea pakki. Skiei on samantyylinen, eli se 86 nopeus. Sais vielä ton kiihtyvyyden, mutta vähän vaikea saada kolmea synergiaa tässä alkuun. Kaksi synergiaa ainakin on hyvä siihen. Se Wingman ja Fly the Zonehan kannattaa hommata. Et ne on kyllä hyviä, plus 2 nopeuteen. Itellähän on toi Thief päällä, että saa aloituksia näille, mutta sehän ei oikein mahdollista. Kun mulla on Thief on täällä Headmanilla, sit Larkinille ja McCannille, niin ne auttaa siihen niin paljon. Sen saa mekeä suoraan päälle. Niin kannattaa keskittyä tuohon just Wingmaniin ja Fly the Zone, että ne saa päälle alkuun. Sitten ykköspakkiparista toinen pakki, John Klingberg. 87 nopeudella, taas 191 senttiä pitkä ja nopea. Tää on, tämmöset on just hyviä tähän alkuun. Itse tykkään isokokoisista pakeista, niin tää on just niinku täydellisiä kortteja. Ja sitten Fowleri, 88 nopeus, 185 senttiä. Kakkospakkiparista löytyy. Taas on niinku hyvä, ja toi Fly the Zone on hyvä, kun se antaa vielä puolustustietoisuutta, joka on tosi tärkeä puolustajille. Katkoo niistä syöttöjä sen avulla, niin on kyllä hyvä tähän alkuun. Tämäkin kortti, niin kuin nämä kaikki, koska nämä on parhaat kortteja, mitä se alussa voi oikeastaan olla. Sitten Aaron Ekblad Wingmanilla löytyy. Ja 86 nopeuden saa, 193 senttiä 86 nopeus. Taas erittäin loistava kortti tähän alkuun, niin nämä kaikki tuppaa olemaan. Sitten kolmas pakkiparista, Kretzlykki alkaa loppu pakit kesken, että tätä voi käyttää, mutta 180 senttiä on harvinaisin pakki itellä, mutta 89 nopeudella, niin pysyy vielä joukkueessa tuolla 89 nopeudella. Se on kyllä ihan tässä alus varsinkin, että pysyy mukana, niin se on tärkeä. Niin Kretzlykki kannattaa olla, jos ei ole varaa vielä parempi. Esim. Morgan Rileyhan, mä ostan sen Morgan Rileyn korvaamaten heti, kun mulla vaan on varaa siihen, ei ole vielä tällä hetkellä koineja siihen. Sitten vanha kunnon Tyler Myers. Sillä on isketty vielä Fly the Zone tuohon, niin saa 86 nopeuden, 203 senttiä. Ai että. Vanha kunnon Myers. Hyvät puolustuspäästätset kun löytyy, niin tää on oikein loistava kortti. Ja hauska pelata vielä 203 senttiä pakilla, niin ei mitään valitettavaa. Joo, coachinhan tarvii olla tää Davis, jos haluaa matkata tätä mun joukkoa, että saa Fly the Zonein päälle, kun ei muuten tahon riittää. Tai sitten Andersenin tilalle laittaa Fly the Zone Veskan. Itsellähän on tää Anders, että saan ton Thiefin auki. Tähän Veskashan voi laittaa melkein kenet vaan. Pituuttahan kannattaisi olla joku 191 suunnilleen tai enemmän. Ainakin itse on tykännyt, että olisi vähän pituutta Veskarilla, vaikka tässä NRC ei vissiin niin paljon tarvitsisi olla. Tai tuntuu, että nämä Veskat ottaa niin hyvin muutenkin. Mut Thiefi päälle itsellä tulee tän avulla, niin mä oon Andersen ottanut tähän. Kaksi Quad Battle-peliähän mä oon käynyt pelaa tällä jengillä joo. Vähän tullut noita statseja tonne ylös. Ja sitten kakkosveskarissa taas synergioit. Wingmanit on tossa noin, että sen saa päälle. Saisi ilmankin tällä hetkellä, mutta se on valmiiksi sitten, kun toi Kretsyk lähtee ja siihen tulee Morgan Rileyn itellä. Mut joo, tämmönen jengi. Jos on vasta aloittanut ja haluu niinku hommata näitä halvempia pelaajia, niin tässä on hyviä, mitä voi matkia. Paljon hyviä pelaajia. Ja itsehän en käytä yhtään rahaa pakkoihin tai mihinkään muihin tässä näin. Tässäkään NRissä niin en ole käyttänyt missään, muuten kuin pelin ostanut, että sen takia tää on alussa on aina tärkeä löytää nämä oikeat pelaajat, millä pelata, että pärjää vähän noille rahajengeillekin. Mutta joo, käydään ottaa vielä yksi rivals-peli, mä en ole vielä yhtään rivals-peliä pelannut, että tää on niin ensimmäinen, päästiin kattoo ekaa rivals-peliä iteltä. Ja näette vähän, miten tää jengi pelaa samalla. Ja heti löytyy peliä. Siellä kyllä, mulla on kyllä statsit aika paljon paremmat kuin vihulla. Siellä on tyyliin aloitusjengi vastustajalla käytössä. Tossa näkyy tuo rekordikin nykyään, eli 2-1-0 ja mulla on 0-0-0, kun tää on tosiaan eka peli. Ja Hedman jo heti sä yrittää pyörättää. No huhhuh. You kick yourself in the tail after you miss a chance like this. Has to be on the net.
Vihu alistaa. No, Anders ottaa kaiken. Varsali. Ei, taas pääsee pokalat pyörähdykseen. Hono. Ja häkis. Siellä isolla hanalla laidasta ja takanurkkaa. Klassinen maali. Ja tästä pelissä nämä nopeudet on kyllä näin huomaa, kun se kiihtyy toi pelaa paljon enemmän tuolla laidassa. Kun pääsee niinku ottaa pitkän luistelulinjan, niin kyllä toi pelaa kiihtyy aika nopeasti. Ja häkis taas. Ei ottaa veskat kiinni. Noi veskat on kyllä ihan jäätäviä noissa takatulppavedoissa tässä. Ei laiteta Kapasella takiksille, vaan yritetään suoraan tuohon etukulmaan. Sun on ehkä koittaa laittaa takiksille kyllä tässä. Tää on kyllä raskas toi puolustavan päällä, eikin muista vaihtaa sitä. Ja saa aina vaihtaa heti pelin alussa. Ja Maijas, hei. Mä en edes muista, että on 2 minuutin eri, mutta se on hyvä. Tässä on nopeasti pelattu paljon pelejä. Joo, Vihu ei päässyt hirveästi tekemään sen alun jälkeen. Nyt muistetaan vaihtaa nää normaalille. Pitää aina vaihtaa noin joka pelissä. Ja sitä ei voi niinku mitenkään. Ennen oli aina toi normal alus, mutta jotain on säätänyt tähän versioon. Ja häkis. Hei, taas pääsee pokella väliin. Tällä kertaa tämän pyörähtyvän tuon takikselle, mutta olisi pitänyt rampit pyörähtää just. Ei me häkkiä. Clarkkinen runneri siitä. Ja Barsali laittaa. On toi kyllä jäätävä kortti. Tää on toi Barsali on yksi pelaaja, mitä kannattaa heti hommattua vähän enemmän toinen. Toi on kyllä tosi hyvä. 92 nopeus. Muutenkin hyvät handut ja tälleen. 183 pitkä. On kyllä maittava kortti tohon. Siinä kävi klassinen pokettaa liian aikaisin, niin pelaa hidastui ihan jäätävästi. Ja sitten vielä syöttää mun pelaajan kautta tuohon takikselle ja menee sisään. Siinä niin pocket ohi ja sitten expandin lavan kautta suoraan takikselle. No, ei siinä on noin Vihulle 2-1, niin siitä tulee maali. Hanaa vaan, kun on nopeutta. Ja sieltä halli. Vihulla puolet joukkueesta tapaa hopeisia itse tuu jollain Nexasilla tuolla hanalla. Reilu. Ja toi on muuten siisti toi, noin tulee näkyviin noi omat pisteet joukkueelle ja maalit tohon maalien jälkeen. Se on ihan nätti lisäys. Ei saa Kapanen itseasiassa. Ois kyllä mennyt jos sen vedon. Ja kolmanteen erään 2 maalin johdossa. Pari maalia pitäis vielä räpätä, niin saisi maksimipisteet tästä rivalsista. Jaha, no. Pieni neppi takakulmaa, ei mene. Ei lähtenyt kunnon vetoa, jos mä muuten mennyt toikin. Ja Barsa oli hanaa tällä kertaa. Mennään. Ja siellä ollaan blokilla. Kovaa. Ja hieno animaatio. Kutsu, mutta se on vielä hyvä paikka siellä, mutta ei mene. Tuli kyllä jäätävä. Vihu jättää kiekon. Jäätävät muuvit. Ja sit me ei tehäkään, Veska ottaa. Vihu tekee. Oi voi. Lättyä takiksille ja sieltä rouhitaan. Ei, Blackwood on aivan jäätävä stikkari. Nyt on pakko laittaa Kapase. Ei laita, Veska aivan tikkarissa siellä. Kaikki jää. Sieltä vaan tullaan kaikkien pokeen läpi. No onneksi nyt Andersen napsii tuosta. Joo, enää 11 sekkaa peliin. Tuleeko tästä vielä joku hullu taistelun voitto? No yhden maalin johdosta tollaan, niin kai tää lasketaan se taistelun voitoksi. Vaikka pari maalia olisi voinut nepäättäisi enemmän.
käydä laittaa vielä tyhjiä, kun saadaan vähän enemmän noita pisteitä tästä Svetstikoville ensimmäinen maali joukkueessa. Noin veskat on kyllä kovia tässä, ei vaan saada enempää maaleja. Joo, kyllä Vihukin pelas toisen jengillä ihan hyvin, että ei siinäkään ollut mitään niinku. Ihan hyvä Vihu oli sieltä ensimmäinen iso voitto. Yes. Oli kyllä noin statsit aika yksipuoliset, mutta silti kaveri onnistui räppäämään pari maalia siihen. Itse olisi mun ehkä pari yrittää räpätä enemmän, mutta ei vaan mennyt. Täältä näin treeninkamppi tehtävät tuli tehtyä loppuun. Sieltä tonnikoina ja kollektiiville, mutta tällä kertaa ei ole enempää. Et mä varmaan kuvaan tässä vielä tänään. Mä pelaan nuo loput Rivals-pelit ja se tulee varmaan se video huomenna ulos, mä veikkaisin. Ja tää tulee tässä tänään perjantaina, mä tätä kuvaan, niin tää tulee varmaan tänään vielä tässä ulos jossain kohtaa. Et ei kai siinä. Kiitos kaikille, jotka katsoi tämän videon ja se olisi ensi kertaan. Moro!